eli mä vaihdin nyt mulle yökkäriin. Mulla on tämmönen, sitten tämmönen paita ja sitten tämmöiset työhousut ja sitten vielä sukat. Mä menen nyt pesään mun meikit. Joo, eli mä käytän siis tämmöstä L'Oreal tämmöstä mekin puhdistus. Ja tää on ihan sika hyvä, suosittelen. Susi tää lähtis multa, koska tää on siis 3 väriä. Kun käytiin keskuksessa, mä olin vaan 3 väriä. Nyt tää lähtee. Näin sitten hiukset olikin. Näin. Sitten pesemään hampaat. Mä nyt iltakalbiin. Yleensä mä niinku on sillä vaan. Mut mä ajattelin nyt leikkiä Minnin. Ja mä menen varmaan kohta lukea vielä kaikki viimeiset sanakirjaa. Ja sitten mä menen peseen hampaat ja sitten nukkumaan pesulle. Ja mä menen sitten lukea tätä kirjaa. Ja sitten mä pesen hampaat ja sitten hampaan pesulle. Ja menen tasan pesemään hampaat. Ja juu. Mä pistän ton pätkän nopeutetulle, joten mennään kattoo se pätkä. Viedään rippunen tuonne. Ja tää yleensä kuuluu, että mä sählään täällä illalla, joten älkää katsoa. Ja mä rupeen nyt lukemaan kaikki viimeiset sanat, koska mulla ei ole muuta tekemistä. Niin mä nyt rupeen lukemaan tätä ja nähdään sitten, kun mä alan osan nukkumaan. Jos tykkäsitte tosta iltarutiinista, sanokaa jos te haluatte samantapaisia toisen kerran, joten moikka!